Morjes ja tervetuloa taas mukaan uudelle Lapin reissulle. Tälläkin kertaa seikkaillaan täällä Urho Kekkosen kansallispuistossa. Nyt on syyskuun 1. viikko ja täällä on justiin ruska-aika alkamassa. Reissu käynnistyy täältä Jaurujoelta Tahvontuvalta. Tervetuloa mukaan! Nyt on sunnuntai-päivä ja mä oon lähtenyt liikkeelle perjantai-iltana yöjunalla Tampereelta Rovaniemelle. Juna oli aikataulussa ja kaikki oli ihan ok ja nukuin semmoiset 6,5 tunnin yöunet siinä junassa. Lauantai-aamuna sitten juna saapui Rovaniemelle ja hyppäsin siitä suoraan sitten Eskelisen bussiin kohti pohjoista. Jonkun matkaa Sodankylän jälkeen mä jäin sitten bussista sinne Ivalontien varteen ja mulla oli sovittuna sitten sieltä kyyti Marivaaraan, joka on yksi parhaimpia lähtöpisteitä tänne puistoon, jos haluaa niin kuin suoraan tänne erämaihin. Sinne Marivaaraan ajetaan hiekkateitä pitkin ja aikamoista höykytystä se autokyyti sinne on, mutta se meni ihan hyvin ja sieltä pääsi näppärästi lähtemään sitten liikkeelle. Aikamoinen marssi sieltä kylläkin on tähän Tahvolle, että se on 18 kilometriä ja mäkin lähdin vasta sitten iltapäivän puolella liikkeelle. Oli vähän semmoinen niin kuin jännite siinä, että ennen pimeätä pitää ehtiä ja näin, niin tuli sitten vedettyä aika höyryllä se pätkä tuolta. Sieltä tullaan siis Auhtijoen selkää pitkin. Siellä kulkee poroaita koko matkalla, että se on aika helppo seurata sitten sitä aitaa siellä. Ei tarvitse sillä niin kuin nokka kiinni kartassa sitten suunnistaa. Mä tulin sitten just auringonlaskun aikaan tänne Tahvontuvalle ja pystyttelin tuossa leirin, tein ruokaa, menin nukkumaan sitten, että mä olin aivan poikki ja se oli hyvin nopea nukahtaminen sitten se eilissiltainen ja nukuin tosi hyvät yöunet ja nyt on hyvä fiilis ja uutta päivää sitten starttaillaan tässä. Käydään vähän katsomassa minkälainen toi Tahvontupa on. Vilkaistaan vielä nopeasti eilistä reittiä kartalta. Tämä paksu viiva tässä on siis Kekkospuiston etelärajaa ja Marivaara on sitten tossa. Se on käytännössä parkkipaikka Hiekkatien päässä ja siinä on vaan pieni infotaulu puistosta ja mitään sen kummempaa siellä ei ole. Siitä lähtee sitten mönkiä ura, poromiesten reittejä ja tulee tänne poroaidalle ja sitä seuraamalla pääsee näppärästi suoraan sitten tänne Jaurujoelle. Siinä mennään ensin vähän niin kuin ohi Tahvontuvasta, niin siellä on sitten poromiesten Mönkijäsilta yli Jaurujoesta. Siitä pääsee näppärästi ylitte ja sitten vähän matkaa takaspäin, niin tullaan tänne Tahvontuvalle. Mun leirini on tuossa Tahvontuvan telttailualueella, joka on tällaisen mäen päällä. Ja tässä on myöskin puuliiteri. Ja toi itse tupa on sitten tuolla alhaalla. Toi puro, joka juoksee tuolla tuvan edessä, niin se on Tyyryoja. Ja se laskee Vongoivan tuntureilta, joka on tästä pohjoiseen sitten. Tänään ei kanneta rinkkaa, vaan mennään pikkuvarusteilla käymään siellä Vongoivan tunturissa. Tässä tuvan pihassa on oma pieni keittokatos, siellä on kaasuliesi ja siellä on kaikkia kattiloita ja pannuja. Siinä voi sitten tehdä ruokaa kaasulla. Tuolta tulee toi Tyyryoja. Tuolla on sitten huussi tuolla kuusten takana, en tiedä kuinka hyvin näkyy. Sitten tuolla pidemmällä on sauna. Täällähän on ihan yleisessä julkisessa käytössä oleva sauna, jota voi sitten lämmittää. Tässä on pukuhuonetta. Varsinainen sauna täällä sitten. Tää on tällainen ihan hyvän kokoinen sauna. Täällä on pesuvettäkin valmiina saavissa täällä. Tunnollista väkeä liikkuu kyllä. Suoraan saunan ovelta pääsee tietenkin tuohon purolle sitten tämmösiä lankkuja pitkin. Voi pulahtaa tuohon jääkylmään veteen hetkeksi jos haluaa. Tänään tehdään tosiaan vaan päiväreissu tonne Vongoivan tunturiin ja ensi yö ollaan samassa paikassa, niin voi olla, että toi sauna tulee hyvinkin lämmitettyä iltasella.
Tai jos tulee muita kulkijoita, ketkä lämmittää sen. Mut joo, tässä on tosiaan tässä tuvassa erikseen varauspuoli ja sitten tää niinku avoin autiotupapuoli. Tää on nyt sitä avointa puolta. Kamiina. Parissa tasossa nukkumalaveria. Ja täällä on patjat. Aika luksusta kyllä. 4 patjaa. Oikein tuommoista paksua vielä. Vilkaistaan vielä tarkemmin tuota keittokatosta. Täällä on tosiaan kaasuliesi. Monenlaista kattilaa ja kippoa tuolla roikkuu. Pari penkkiä. Puhdasta vettä varten on tuollainen metalliämpäri ja sitten jätevesiä varten keltainen muoviämpäri. Tahvon tupa on oikein tällainen helmi täällä erämaassa, että kannattaa kyllä tulla ehdottomasti käymään, jos vaan mahdollista. On kyllä viimeisen päälle upea paikka. Kyllähän nämä tuvat ylipäätään on etenkin talvivaeltajille kova juttu, että täällä pohjoisessa vielä pakkanen paukkuu ihan oikeasti, että se ei ole mikään -3 niin kuin tuolla meillä päin, että kovasta pakkasesta on mukava mennä tonne mökkiin ja lämmittää kamiinalla se lämpimäksi. Seuraavaksi me lähdetään sitten tuonne Vongoivalle tunturiin vähän katselemaan maisemia ylhäältä. Nyt on lähes täysin kirkas päivä ja ellei nyt justiin satu joku iso sadepilvi vyörymään päälle tuolla, niin sieltä on aika tajunnan räjäyttävän hienot maisemat varmasti. Riippari saa jäädä tähän viritettynä odottamaan ensyötä. Kokoon vaan vähän näitä irtotavaroita tästä kasaan ja laitan rinkkaan sitten. Sitten vaan menoksi. Mä otin mukaan kartan ja kompassin totta kai. Sitten mulla on puukko ja tulitikut, vähän leipää ja voita, pullollinen Tyyryojan vettä. Mitäs muuta mä otin? Taskulampun mä otin, että jos sattuisi joku haaveri, ettei pääse valosaan aikaan tuolta pois, niin ei tarvitse sit pimeässä olla. Tarkoitus on tulla toki päivänvalon aikaan takaisin. Nyt ollaan täällä Vongoivan räystäällä. On kyllä juhlallista maisemaa, voi veljet. Näkyvyys on varmaan useamman 100 kilometriä kumminkin. Ihan mielettömät maisemat joka suuntaan täältä. Tämä näkymä on länteen ja toi on varmaankin Sokosti sitten tuossa keskellä toi korkein nyppylä. No niin erinäköisiä eri suunnista, että vähän vaikea välillä. Mutta korkein se nyt ainakin selkeästi on tässä maisemassa. Ja nyt kun on maisemat näinkin kohdallaan, niin voisi pitää pienen evästauon tässä. Tuolla etelän suunnassa näkyy noita valtavia aapasoita. Se on todella suuri suo.
Olipa hyvä tuuri, kun oli noin selkeät ilmat, että joka suuntaan oli tommonen kirkas näkyvyys. Tosi hienoa oli tuossa katella maisemia. Pitkään istuinkin tuolla kivellä ja kattelin vaan. Tuollahan kylmettyy aika äkkiä sitten, että mulla on jo sormet aivan jäässä. Lähden tästä alaspäin. Mennään täältä tunturin toiselta syrjältä alas, niin kuin päinvastaiselta syrjältä kuin mistä tultiin. Piti ottaa kompassi vielä esille ja tarkistella suunnat sillä, kun on ollut aikamoinen päivä ja perusteellinen kävelylenkki tässä ja alkaa olla aika väsynyt ja sitten ei enää oikein ole varma mistään, että parempi vaan tarkistella ne suunnat, niin kuin mieluummin kuin kävellä harhaan ja kerryttää turhia kilometrejä sitten sitä kautta. Jahas, tuli tällainen vanha risaporoaita vastaan. Näitä on jonkun verran täällä maastossa. Kai ne on sitten paliskuntien rajat muuttuneet ja on pitänyt vetää uutta aitaa, en tiedä. Tää on aika rämä. Se ei ole niinku hetkeen ollut käytössä kyllä. Mullahan ei siis totta puhuen ole mikään kovin häävi suuntavaisto. Ja mä saan olla aika tarkkana sen kanssa, etten menis harhaan sitten, että sit kun mä oon levännyt ja kaikki on niinku ihan fine, niin mä pärjään sen kanssa kyllä hyvin, mutta sit just niin kun nytkin on ollut pitkä päivä ja paljon kilsoja ja ei ole hirveästi pitänyt taukoja ja näin, niin alkaa väsyttää ja tuli tuolla sellainen kohta sitten, että tuli sellainen hämäännys, että mun meni jotenkin niin kuin pää sekaisin siitä suunnasta ja mä sitten jouduin siinä miettimään tovin, että miten tää nyt menikään ja piti karttaa tutkia siinä ja näin, mut mä halusin tavallaan sanoa tämän niin kuin lohdutukseksi, että jos on ihmisiä, ketkä epäröi niin kuin harrastaa tämmöistä ja näin esimerkiksi vaikka sit sen takia, niin kyllä niiden heikkouksiensa kanssa voi niin kuin pärjätä. Pitää vaan nyt tietää, että mitä ne heikkoudet on, niin sitten niihin osaa niin kuin suhtautua. Joo, tää oli tämmönen huomio vaan tosta suunnistamisesta. Jes, Tahvon tupa. Tuolla näkyy se keittokatos ja puuliiteri on tossa ja tuolla puiden välissä näkyy mun riipparinikin tuolla. Erinomaista. Tuli aika pitkä päivä loppujen lopuksi. Pitkät patikat. Ihan sairaan hyvä reissu. En vaihtaisi hetkeäkään pois. Siellä saunan piipusta nousee savua, niin pääsee tästä varmaan saunaan sitten kohtapuoliin. Kylläpä teki hyvää saada saappaat jalasta ja mä en nyt sitten hölmönä tajunnut niitä missään vaiheessa riisua tauolla tuolla taipaleella, niin oli tietysti ihan hikiset sukat sitten. Tuommoiset saappaat pitäisi kyllä aina tauolla riisua hetkeksi jalasta, niin pääsisi se kosteus vähän sieltä pois. Joo, ehkä ensi kerralla sitten. Joo, se olisi ruoka-aika nyt ehdottomasti. Tossa jo nälkä tulikin tuolla kävellessä. Mä tein keittimellä vaan ripeästi tosta nyt kahvit ja ruuat. En tee vielä nuotiota. Eilen illalla mä keitin tuolla tuvan kaasulla, mutta en mä viitti sitä nyt käyttää. Voin ihan hyvin tehdä tälläkin. Säästyy kaasua.
Kahville oli nyt kovempi tarve ennen ruokaa, niin mä laitoin kahvivedet tosta kiehumaan, mutta mä laitan näitä kuivattuja juttuja nyt tässä likoamaan samalla, niin vettä saa olla aika reilusti. Ups. Sitten täältä näitä. Vähän sormet kastus. Tonnikalaa. Ton verran. Näitä papuja. Sitten tätä perunasipulisekoitusta. Vielä makaronia. Noiden sekaan tulee sitten semmonen blowbandi. Voisi laittaa nyt jotain muuta kuin sitä vuohenjuusto tomaattijuttua. Mulla on ainakin kantarelli, parsakaalijuusto, muistaakseni semmosia vaihtoehtoja tossa erilaisia. Joo, eiköhän se noilla nälkä siirry taas hetkeksi. Toi on nyt hiljalleen kiehunut tossa jonkun aikaa, niin mä en enää lisäile puita, että se saa hautua tossa vaan sitten, että ei sen tarvitse mitenkään niin kiehua välttämättä koko aikaa. Mä lisään tällaisen juustoparsakaali blowbandin tohon nyt sitten, niin sit on kaikki ainesosat koossa. Mä en lisää sit edes suolaa erikseen, että tässä varmaan on jonkun verran. Tuossa ei ole nyt sitä tuoteselostetta, mutta tuossa blowbandissa on jonkun verran suolaa kumminkin, niin ei tarvitse erikseen lisätä sitten. Aika paljon on ruokaa, mutta on kyllä nälkäkin, että uskon, että tää menee ihan heittämällä, ei mitään ongelmaa. Kello on 10 ja tämä päivä alkaa olla paketissa. Olen ihan poikki ja valmis menemään nukkumaan. On ollut kyllä todella hieno päivä. Tuolla tunturissa oli ihan tosi hauska käydä ja se kirkas keli ja pitkä näkyvyys sieltä ja tosi upeeta kyllä. Kaiken kruunas se, että sit pääsi saunaan vielä, kun palasi tänne tuvalle. Ja meitä on nyt sitten 4 vaeltajaa tässä sillä lailla, että 1 on tuolla tuvassa ja 2 on teltoissansa tuolla taaempana ja mä oon sitten riippumatossani tässä.
Jep, kyllä tästä kelpaa jatkaa uuteen päivään sitten. Nyt vaan maateen ja unta silmään. Huomenta. Se on nyt sitten uusi päivä taas alkanut ja tässä marssitaan eteenpäin. Kaikki kamat on mukana ja eilinen oli vähän niin kuin välipäivä tossa. Nyt on sitten ihan täys marssipäivä taas, että tää reissuhan päättyy Kiilopäälle puiston toiselle reunalle ja sinne on matkaa jonkun verran, että kilometrejä pitää taittaa jokunen, jotta sinne pääsee. Yöllä oli ollut pakkasta pikkusen. Aamulla tarppi oli kuurassa ja heräsin omia aikojani siinä sitten 7:15 ja aurinko sieltä jo oli nousemassa ja rupesi nopeasti sitten lämmittämään siinä kun nousin. Joo, tästä tulee varmaan ihan tiukka kävelypäivä, että ei muuta kuin eteenpäin sitten. Toi Tahvo on aika legendaarinen ja rauhallinen paikka ja vähän säälikin tavallaan lähteä sitten eteenpäin sieltä, mutta ei tässä huolta, että tää Kekkosen puisto on täynnä hienoja paikkoja. Ei niistä täällä ole kyllä pulaa. Että uusia seikkailuja kohti vaan. Siinä edessä on Vuomopään tunturi ja me mennään sen suuntaisesti ja sitten sen kärjessä tuolla tai vähän pohjoiseen siitä on sitten Hammaskurun tupa. Tässä on sellainen kohta maastossa, että täällä ei ole mitään reittejä, että tässä mennään ihan tämmöisessä tunturikoivikossa. Nyt ei ole mitään ongelmaa suunnistaa, kun on kirkas keli ja näkee koko ajan tuon tunturin tossa, niin sen suuntaisesti tonne vaan. Nyt kun tästä katsoo, niin kyllä vähän harmittaa, ettei tullut mentyä tuolta päältä, mutta se maasto tuolla toisessa päässä oli sen verran hankalan olosta jotenkin ja ei siinä oikein kaivannut mitään ylimääräistä, mutta kylläpä olisi komiaa nyt olla tuolla päällä. Oli aika lyhyt juomatauko tuossa äsken, kun 1 miljoona mäkäräistä kävi kimppuun saman tien kun pysähdyin. Niitä on todella paljon ja ne tulee tommosina parvina sitten pörräämään ympärille. Ne tunkee silmiin, suuhun, korviin. Mut illalla sitten kun aurinko laskee ja lämpötila romahtaa, niin ne häviää hyvin nopeasti kyllä. Mulla ei ole itse asiassa kumpanakaan yönä ollut riippumatossa toi itikkaverkko edes kiinni, että yhtäkään inisiä ei ole näkynyt eikä kuulunut. Kyllä ne siitä sitten taas ilmestyy, kun uusi päivä koittaa ja aurinko vähän lämmittää, niin nopeasti ne sieltä taas ilmestyy. Ei näitä kyllästy kattelemaan, on se niin mahtavaa maisemaa, että huhhuh. Saavutaan tänne Hammaskurun tuvalle. Pitkän vaelluspäivän päätteeksi, kun aurinko laskee ja riippari on viritelty, niin eipä sitä sitten enää muuta kaipaa kuin vähän ruokaa mahaansa ja unta ja lepoa sitten seuraavaa päivää varten.
Tuossa Hammaskurulla olikin jo ihan eri lailla porukkaa nyt, kun lähestytään noita puiston keskeisimpiä paikkoja tässä. Ja tuosta jo aamuvirkummat ihmiset lähti liikkeelle, aikaisimmat jo useampi tunti sitten. Kello on nyt 11:30 ja meikäläinenkin tästä pääsee liikkeelle pikkuhiljaa. Tänään mennään Luirojärvelle. Matkalla käydään jossain korkealla, koska on edelleen ihan huikea aurinkoinen kirkas keli, niin käydään kattelemassa taas vähän maisemia tuolta korkeuksista. Sopivalla korkeudella tää tunturikoivikko muistuttaa ihan jotakin puutarhaa, että noi pienet koivut on enemmänkin pensasmaisia kuin puumaisia ja täällä on kyllä hieno kulkea. Sitten vielä kun aurinko paistaa, niin toi valojen ja varjojen liike tuossa metsän pohjassa tekee kyllä tosi hienon näköiseksi tämän koko maiseman ja värit hohtaa. Tällä reissulla onkin tullut juotua tosi paljon ja iltapäivät onkin olleet lämpimiä ja hikihän siinä tulee kun rinkkaa kantaa ja vastaavasti sitten jano myöhemmin. Mä juon näitä virtaavia vesiä täällä joista ja puroista, että seisovaa vettä en ole juonut vissiin kertaakaan tällä reissulla ja ei täällä oikein ole tarvettakaan, kun tuota vettä virtaa niin paljon täällä maastossa. Ei ole mitään ongelmia ollut ja hyvää kirkasta vettähän tää on, niin kylmää. Tultiin tämmöiselle kärppäpään tulipaikalle. Tää onkin hienolla paikalla. Siinä on tulipaikka ja tuolla varmaan kärppäpää sitten toi tunturi. Täällä on aika jylhää näkymää kyllä. Hyvää tervaspuuta. Mä tein yhden tällaisen kantarelli lämmin kuppi juoman. Mä otin sen verran tosta ensin vettä ja tosta lopusta sitten kahvia. Näillä tämmöisillä kunnon vaellusreissuilla ei kyllä ihan hirveästi tai niinku usealla eri kerralla jaksa keitellä esimerkiksi kahvia, että nytkin tässä kun kerran on tulet tehtynä ja pannu esillä ja näin, niin tekee tässä sitten samalla vähän tällaisen niin kuin paremman välipalan tavallaan tai tällaisen. Tänään ei varmaan enää tule kahvia sitten kyllä keitettyäkään. Olisi tämän jälkeen sitten nousu tonne tunturiin.
tietää aikamoista puskemista rinkan kanssa tonne, mutta nyt ei ole pilveen haituvaa missään koko maisemassa näy, niin uskon, että se on todella sen arvosta, kun noustaan tonne ylös. Noita pikku kuivaleipiä mulla ei taida nyt olla tarpeeksi, niitä ei varmaan joka päivälle riitä. Tai sit mä oon syönyt niitä vaan liikaa. Jos se olisi ollut isompi pussi tai en mä tiedä, ei kahta tommosta nyt kuitenkaan, se olisi ollut sit taas jo liikaa, mutta olisi voinut laittaa 1,5 pussia niin kuin pakata itse. Kyllä näitä nyt vielä on. Maastossa on onneksi marjoja yllin kyllin, että ei täällä niinku nälkään kyllä näänny. Ai, todella maukasta. Toi tunturi on nimeltään Hietapää, tai toi laki. Mä en ole itse asiassa varma, että onko toi osa niinku Sokostia vai ei, mutta Sokosti on joka tapauksessa heti ton takana sitten, ja siitähän onkin Luirojärvelle selkeä reitti sitten. Tonne olisi tarkoitus nyt nousta. Ei muuta kuin eteenpäin. Meni vähän mutkitteluksi toi nousu ja päädyttiin tänne Sokostin ja Hietapään huippujen väliin. Tuossa takana on Sokosti ja tuolla on sitten se Hietapää. Onpa hyvä tunnelma ja hienoa maisemaa. Ollaan tultu hyvän matkaa alaspäin sieltä Hietapäältä, ei se enää tähän edes näy. Ja mikä parasta, niin nyt löytyy tää polun pää, joka johtaa sinne Luirojärven tuville ja sinne ensi yön leiripaikoille sitten. Nyt voi niin kuin rauhoittua seuraamaan tätä polkua tässä ja puuraja tulee tossa kohta puoliin, niin loppuu toi kivikko ja on paljon helpompi kävellä. Hyvä reissu. No niin, tässä iltasella vähän ennen auringonlaskua ollaan saavuttu Luirojärvelle nyt sitten. Luiro näkyy tuolla.
Se iso varaustupa on tossa suunnassa ihan lähellä sillä lailla, että noi puut just peittää näkyvyyden tosta. Tässä on tällainen laaja tampattu alue, missä on selkeästi telttailtu paljon. Mä jään tähän pikkusen niin syrjään tosta tuvasta ja mä katoin jo puutkin tästä puusta tohon puuhun. Sitten laitan riipparin ja joo, mä oon aivan poikki. Reissu tonne tunturiin Rinkan kanssa vei mehut miehestä ja nyt kun saan tästä leirin pystyyn, niin sitten ruoan laittoon ja sen jälkeen maateen. Mä luulen, että tänä iltana uni tulee ehkä ihan helposti. Hieno aamu on taas. Kello on 9 ja aurinko paistaa jo lämpimästi. Mä heräsin ensimmäisen kerran tuossa pari tuntia sitten ja silloin oli vielä paksu sumu. Siinä mun leiripaikallani ei ollut montaakaan metriä näkyvyyttä, vaikka ihan valosaa jo olikin. Sumu hälveni nopeasti sitten, kun aurinko vähän enemmän nousi. Tämä on muuten mun lempimaisemani täällä UKK:ssa, ainakin tähän astisista. Tuolla ylhäällä tunturissa on kyllä hienoa ja sieltä on mukava katsella ympäriinsä, mutta silti siitä huolimatta täältä katsottuna ne on mun mielestäni jotenkin jylhemmät ja tässä toi järven, metsän ja tunturin yhdistelmä on mun mielestä jotenkin ihan niinku parhain mahdollinen maisema. Tuossa näkyy hienosti, miten toi havumetsä niinku hajoaa tonne kohti tunturin lakea mennessä ja puut harvenee tonne sitten. Noi raidalliset tunturit on jotenkin kyllä hulppeen näköisiä sinistä taivasta vasten. Tässä voisi istua pitkään ja voi olla, että istunkin. Hieno tällainen kivipöytä löytyy aamupalan laittoa varten. Mulla on tuossa kahvit jo valmiina ja kattilassa on yksi kananmuna. Se on itse asiassa reissun viimeinen. Seuraaville aamuille ei enää sitten ole kananmunaa. Sen lisäksi tulee kumminkin kaurapuuroa ja noina viimeisinä aamuina sitten taidan kerätä pari kourallista marjoja aina puuron sekaan. Niin vähän jotakin spesiaalia sitten puuron lisäksi. Tuolla tuvassa olisi tietysti kaasuliesiä ja kaikki ja näin, mutta en mä tiedä. Täällä on paljon porukkaa nyt, kun on toi ruska-aika just alkanut ja mieluummin tässä keittelee omassa rauhassa ja kattelee samalla ympärillensä tässä, kun aurinko paistaa nätisti. Ja noita keltaisia lehtiä tippuu jo puista aika lailla ja sekin niinku kiinnittää huomioon sillä lailla ja hienon näköistä. Vähän tietysti semmoista niinku haikeeta siinä mielessä, että kesä loppuu, mutta semmoista se on, vuodenajat menee eteenpäin jatkuvassa syklissä ja ei siinä kannata jäädä suremaan. Tässä Luiron Hiltonilla aina väkeä riittää ja nytkin on paljon rinkkoja tässä rivissä. Osa on tässä paikan päällä ja
Osa on käymässä Sokostilla päiväreissulla, niin kuin tästä on tapana monesti tehdä. Tässä vähän matkan päässä tuvasta on sitten Luiron sauna, joka on ihan vapaasti kaikkien käytössä. Ei tullut tällä kertaa nyt itse käytyä. Tällaista. Tää on ihan hyvän kokoinen sauna kyllä. Kunnollinen kiuas ja vesipata myöskin tuossa. Siitä pitkokset suoraan järven rantaan sitten pääsee pulahtamaan. Eilinen päivä oli aika tiukka ja tänään aamulla oli semmonen aika raukea, vähän väsähtänyt olo pitkään ja lähtö viivästyi nyt sitten yhteen iltapäivällä, mutta kyllä tästä ihan hyvä päivä vielä tulee. Valosaa aikaa riittää kuitenkin sinne ilta 9 pyöreästi ja kyllä tässä vielä ehtii taittamaan taivalta. Tässä virtaa Luirojoki ja siihen on ilmestynyt tuollainen leveä silta ylitte sitten viime näkemän. Ennen tästä kahlattiin, mutta nyt kaikki pääsee kuivin jaloin yli. Luirohan virtaa tästä etelään sinne isoille valtaville aapasoille ja niiden läpi. Se on tosi mutkainen joki ja niissä Samuli Paulaharjun vanhoissa teksteissä se kuvaakin sitä 1000-mutkaiseksi luiroksi. Ei varmaan paljon ole väärässä ollut. Tuosta joestahan jäi iso osa Lokan Tekojärven alle 60-luvulla, että en tiedä kuinka mutkainen se alkuperäinen luiro olikaan sitten. Sokostin huippu se sieltä näkyy hyvin ja vähän niin kuin muistuttaa itsestään tässä lähdön hetkellä. Kyllä me vielä nähdään joskus. Parin päivän päästä olisi tarkoitus olla kotimatkalla ja tästä on matkaa nyt sitten ainakin 35 kilsaa muistaakseni kiilo päälle sitten, josta bussit lähtee ja sitä kohti tässä pikkuhiljaa ruvetaan siirtymään. Tuosta Luirolta kun lähdetään, niin ylitetään ensimmäiseksi tällainen Luusuanvaara. Oikein mukava reitti ja jälleen tällainen puutarhamainen maisema tässä ja on hyvä keli. Sitten sen jälkeen tullaan Ampupään tunturille, jonka kyljestä mennään. Sitten siellä tulee ensimmäinen selkeä etappi, Tuiskukurun autiotupa. Luusuanvaaran yli tultiin heittämällä, mutta seuraava mäki on vähän isompi sitten tuossa Ampupää, tollanen kivilakinen tunturi suoraan edessä tossa. Nyt ei kylläkään mennä ihan lain ylitte, vaan tosta kyljestä. Tämä on pikkusen oikukas tää suunnon vanha kompassi. Pitää niinku pysähtyä ja katsoa, että mihin se neula niinku oikeasti näyttää. Jos kävellessä lukee niin se helposti liikkuu siitä liikkeen vaikutuksesta toi neula. Varmaan monessa muussakin kompassissa, mutta ei semmosessa klipperissä, mitä mä oon paljon käyttänyt, niin ei ainakaan samalla tavalla kyllä heilu se neula liikkuessa. Tästä tulikin vähän kevyempi patikkapäivä ja tultiin vaan toi 8 kilometriä tuosta Luirojärveltä tähän Tuiskukurulle. Aika hieno leiripaikka löytyi. Tästä mun peristäni näkyy 2 kivilakista tunturia tossa ja toi ilta-aurinko nyt vähän tuolla paistaa päin näköä, mutta se laskee siitä sitten ja aamulla varmaan ihan huippupaikka kyllä tämä. Voi olla vähän tuulinen, mutta mä uskon, että se on sen riskin arvoinen kyllä, hieno maisema.
Me ollaan ihan Tuiskukurun alkupäässä. Tuiskukurun tupa on tuossa mäen alla tuossa edessä ja Tuiskukuru alkaa tästä sitten tohon suuntaan. Ja joo, tällainen lepposampi päivä tähän väliin sopii oikein hyvin. Tässä voisi iltasella vähän marjastaa ja syödä mustikoita ja variksenmarjoja, jos joku hyvä paikka löytyisi. Tuossa näkyy Tuiskukurun tupa. Tuolla on tunturihuiput. Sitten tässä on tällainen mäki, joka on niinku Tuiskukurun alkua ja mun riipparileirini on sitten tuolla päällä. Ihan tuossa reunalla. Pelästyin tuossa äsken, kun touhusin ton tulen kanssa tuossa ja sitten tuosta mun takaa ehkä 10-15 metrin päästä kuuluu semmoinen ison linnun semmoinen pyrähdysääni, niin kuin siipien ääni ja sitten joku töräys, semmoinen mitä mä en tunnistanut ja käännyin katsomaan ja odotin hetken, niin metso siinä oli ja se oli vahingossa hiippailu liian lähelle mua ja pelästyi sitten, kun tajus, että lähestytään ihmistä turhaan lähelle. Joo, nämä erämaan eläimet välttelee ihmistä parhaansa mukaan ja se on aina vähän sitten ihmetyksen ja yllätyksen aihe molemmille osapuolille, että jos äkillisesti vastakkain satutaan. Siinä on joku laittanut teltan keskelle pelastuskopterin laskeutumispaikkaa. Noi punavalkoiset tolpathan meinaa siis sitä. Ihan hauska tietysti se ajatus, että minkälainen herätys kaverille tulee, jos kopteri laskeutuu, mutta vähemmän hauska sikäli, että jos joltain jää sit apu saamatta sen takia, että kopteri ei pääse laskeutumaan. Auringonlaskuhan on aina hienon näköinen, mutta auringonlasku kivilakisten tuntureiden taakse on sitten vielä jotain muuta. Tuommoinen hyytävä kylmyys tulee heti, kun aurinko menee näkymättömiin. Kuudes vaelluspäivä tässä käynnistyy ja täällä Tuiskukurussa tosiaan nyt ollaan sitten. Me lähdetään tuommoista suoraa baanaa tosta nyt sitten menemään. Se on Tuiskukuru, jonka pohjalla virtaa Tuiskujoki. Mä en ole koskaan siitä mennyt ja haluan nähdä ton reitin. Me mennään tosiaan suoraan pitkän matkaa, kunnes kurvataan sitten Kotakönkäälle Suomujoen varteen. Ja tuolla Kotakönkäällä on laavu ja se on hienolla paikalla siinä Suomujoen varressa sitten. Kotakönkältä on sitten sopiva matka viimeiselle päivälle, kun lähestytään poistumispaikkaa. Hyvä poika. Pesit Viljimiin. Viljimiin piesit. Sitten vaan liikkeelle. Meillä on tälle päivälle nyt sitten suunnilleen samanmoinen rupeama kuin mikä oli eilenkin. Eli semmoinen 8-9 kilometriä suunnilleen. Ei paha. Tässä on siis aikaa leppostella ja istua ja ihmetellä, jos siltä tuntuu. Täällä alkaa puolukatkin olla pikkuhiljaa syötävän kypsiä, niin niitäkin tekee mieli popsia kyllä. Mä kävin muuten sanomassa aamulla niille, ketkä telttaili siinä pelastuskopterin laskeutumispaikalla, että tiedättekö te, että tää on sellainen paikka, ja no selvisi, että he oli saksalaisia tai ainakin saksaa puhuvia ihmisiä ja joo, ei he tienneet ja ne ihmetteli sitä tolppaa siinä. Kyseli, että onko nämä kaikki tolpat, niin tarkoittaako ne kaikki sitä samaa. Ja mä, että joo. Ja joo, ei siinä, he otti sen oikein hyvin. Ihan kohteliaasti menin niin kysymään, että tiesittekö muuten. Ne oli vähän, että what? Joo, mutta se meni hyvin. Tuli tartuttua toimeen eikä vaan sitten jupistua itekseen. Se on aina hyvä juttu se.
hienoja vanhoja puita ja keloja tällä reitillä. On tämä vaan melkoinen leikkikenttä vaeltajalle, tämä Kekkosen puisto. Tämähän on 2500 neliökilometriä alaltaan ja vertailukohdaksi Helvetinjärven kansallispuisto on 50 neliökilometriä ja kyllä sielläkin jonkunmoisen kävelyleenkin heittää. Mä oon täällä nyt 5. kertaa ja musta tuntuu, että mä alan vasta niin kuin ymmärtää, että kuinka laaja ja hieno paikka tää niin kuin onkaan. Että täällä on tommosia isoja maastonmuotoja, tuntureita, jokia, järviä ja sitten miljoona hienoa yksityiskohtaa, että on noita kuruja tuntureiden väleissä ja puroja. Toki oli ihan sikahieno toi pieni sympaattinen vesiputous tuossa äskettäin. Nämä vanhat nuotiopaikat, mitä täällä puistossa on vaikka kuinka paljon, niin ne on mun mielestä jotenkin tosi kiehtovia ja tästäkin näkee, että tossa ei ole pitkään aikaan ollut tulia. Mä mietin, että mikäköhän porukka tässä on ollut istumassa vai onko ollut joku yksinäinen vaeltaja kahvitauolla tai päivän päätteeksi tässä tulilla ja auringonlaskua katsomassa, viritellyt jonkun louteen tuohon viereen. Siitä on jo aikaa. Sammaleet kasvaa tuolla kiviringin pohjassa ja ympärillä ei ole kävelty hetkeen. Pientä taukoa täytyy pitää tässä välillä, kun tuossa menee siis tommonen ihan leveä polku tuossa kurun reunalla, mutta mä ajauduin jossain kohtaa tonne niin kuin alemmas kuruun jollekin pienemmälle polulle ja nyt äsken kun nousin sieltä ylös sitten tuohon pääpolulle, niin tuli kyllä kuuma siinä kiivetessä. Iltapäivä alkaa lämpenemään taas mukavasti tässä ja täysin sininen taivas on, ei pilven haituvaakaan missään ja hieno keli edelleen. Todella hyvä tuuri ollut näiden niin kuin säiden suhteen, että kiitollinen siitä. Tuosta puiston perustamisesta vielä, että tähän perustettiin 83 tämä Urho Kekkosen kansallispuisto ja siinä oli vähän semmoinen kiikun kaakun tilanne ollut sitten, että täällä oli metsätalousmiehet vähän niin kuin jo hieronut käsiään yhteen, että tästä tulisi niin kuin hakkuumaata. No sitten oli se suojeluaikomus siinä niin kuin menossa ja sitten se mikä sen lopulta niin kuin ratkaisi ainakin tarinan mukaan on se nimi, että kun tästä tuli Urho Kekkosen kansallispuisto, vaikka Kekkonen ei enää ollut presidentti, mutta nimellä oli edelleen sen verran painoarvoa, että se niin kuin ratkaisi sitten sen asian niin kuin suojelun hyväksi ja tästä tuli sitten kansallispuisto. Aika hauska juttu sinänsä tai niin kuin erikoinenkin tarina tavallaan. Mutta hyvä, että tuli. Nämä on Euroopan viimeisiä erämaita. Ei tämmöisiä missään muualla ole sitten kuin jossain Venäjällä ja Kanadassa tämmöisiä tiettömiä luonnontilaisia metsiä. Tämä Suomujoki on tämmöinen vähän isompi joki ja pitää olla erikseen niin kuin matala kohta, kahlaamo, että tuosta pääsee järkevästi patikkamies ylitteen. Ja tästäkin on Mönkiellä kyllä ajettu, tuolla näkyy jäljet ja tästä on monet kerrat tultu selkeästi, mutta en tiedä että minkälaisella veden korkeudella ja näin. Tuolla kumminkin virtaa Hikioja ja huomenna me sitten seurataan sitä tonne ylös tunturiin, mutta mä luulen, että kierretään. Tuossa on semmoinen niin kuin suvantokohta. Tuolla on sitten silta.
ja sitten tuolta kierretään tolle reitille ja tuskin lähden kahlaamaan, mutta voihan sitä käydä tuossa katsomassa vähän, että mihin saakka saappaan varsi riittää. Laitoin riipparin tonne vähän matkan päähän tästä laavusta. Nyt on aika tällainen pysähtynyt ja nuupahtanutkin olo jotenkin ja kello on jotain vähän yli 6 iltasella ja tässä lähinnä nyt odottelee, että parin tunnin päästä sitten voi syödä iltaruuan ja painua nukkumaan. Siinä on Kotakönkään silta. Tosta lähdetään huomenna sitten ylitte, jos ei nyt käy niin, että siitä pääseekin marssimaan saappaat jalassa yli siitä laavun kohdalta. En kyllä usko. Tää on kyllä komea paikka. Aika kovat virtaukset täällä tämmöisessä kallioisessa uomassa. Ohjelmassa olisi tosiaan nyt sitten semmoinen 8 kilometrin mittainen nousu Raututunturille, Rautulammelle ja tällaista hikiojaa seurataan. Kyllä on muuten nimellä paiskattu hienoa metsäpuroa. Hyvät värit. Alkaa olla tuota punastakin vähän sen jo maassa. Tässä Rautulammella yhdistyy useampikin vilkas patikkareitti, jotka johtaa sitten tonne erämaita kohti ja Suomujoelle. Tuohon tulee ensinnäkin se Hikiojan reitti, mitä me nyt tultiin, ja toiseksi sitten Lankojärven reitti, joka menee Rautuojaa pitkin Suomujoen varteen ja Lankojärvelle. Siellä on autiotupa ja se on suosittu välietappi sitten sinne pidemmälle puistoon mennessä. Se on nyt sitten reissun viimeinen ilta. 1 yö enää ja sitten kotimatka alkaa. Siinä Raututuntureille noustessa mä laskin hetkeksi vielä rinkkani maahan ja istuin siihen viereen ja kattelin jonkun aikaa sinne taakse jääviä Saariselän tuntureita kohti. Aurinko tuli hetkeksi siinä näkyviin ja oli hyvä tuokio siinä ja mä totesin mielessäni, että on ollut aivan mahtava reissu, täynnä hienoja kokemuksia, mutta mä oon myös valmis lähtemään kotiin, että ei jäänyt mitään semmoisia jossitteluita, että olisiko kuitenkin pitänyt tehdä niin tai näin tai jotenkin eri tavalla, että kaikki on mennyt hienosti ja tää reissu jää mieleen semmosena niin kuin kokonaisvaltaisena positiivisena juttuna.
Mä oon ollut viikon putkeen ulkona yötä päivää ja on semmonen hyvällä tavalla reissussa rähjääntynyt olo. Reissun kohokohdat oli ensinnäkin Vongoivan tunturi. Oli hienoa päästä käymään siinä räystäällä kirkkaassa aurinkoisessa säässä ja kevyet päivävarusteet vaan mukana, niin oli tosi mukava kulkea siellä. No Luirojärvi on aina hieno paikka, niin kuin tälläkin kertaa. Se on siellä tuntureiden keskellä laaksossa ja hienot maisemat ympäröi sitä järveä ja tosi vaikuttava oli tälläkin kertaa. No yllättävän hieno kokemus oli myöskin Tuiskukurun läpi kulkeminen, että en olekaan aiemmin sitä reittiä kulkenut ja se oli jotenkin vaikuttava reitti kulkea sitä kurun reunaa niin pitkä matka ja semmoista suoraa linjaa vielä. Siitä lähtöpaikasta Marivaarasta voisi vielä mainita sen verran, että oli tosi kova juttu päästä taas lähtemään eri suunnasta tonne puistoon ja suoraan päivän kävelymatkalla sinne Tahvontuvalle ja Jaurujoelle kunnon erämaihin sinne. No se ensimmäisen päivän marssi ei sinällään ollut mikään kovin miellyttävä, että oli 18 kilometriä matkaa, täysrinkka, sateli vettä moneen otteeseen ja sitten kaiken huipuksi siinä oli vielä semmoinen niin kuin pieni kilpajuoksu pimeän tuloa vastaan, että ei ollut niin kuin ihan täysin varma mielessään, että ehtiikö ennen pimeätä perille ja se oli vähän semmoinen hektinen päivä, mutta sekin meni ihan hyvin ja oli tosi hienoa sit herätä heti ekana aamuna sieltä Tahvolta. Tämä reissu päättyy tähän. Minä kiitän kaikkia katsojia ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!